te meinaatte lasketella? Aurinkolasit. Ei, nämä on minun vakioitu varuste. En minä näkis mitään. Siis nää on... Hei, laita tänne! Retkeily myypi tavara, onks tämä vai tuo? Mutta se oli tosiaan... Onko tää yksityinen tässä? Siinä oli kunkivehkeä. Ei, mä katson sinne. Kenen vai? Mitä? Sinä katot tän keään. Mitä? Minä veikkaan, että sillä oli 11 pulloa. Ootti niin kauan joo. Siellä eessä, kun tuli se tullimies ja kävi katsomassa auton. Ja se ootti siinä vaan. Ja tullimies tuli autosta pois, niin se nousi sinne autoon. Siinä vaan. Hiihtola tuo tuolla päin. Baaritiski on täällä. Jaha. Päivää, Esko! No, terve. Thank you.
Mä oon hyvä. Mä Pipo Avila hattu. Rude, det är samma klass men. Older. Ja. Har ni pratat om den? Nej. Det är bara en serie för flickor och en för pojkar. Fifa. Jo, men det är sjukt. Ja, det är ju ingenting. Det är bara lek. Mitä? Det är yksi sarja vain kaikille. On 10 till vart man orar. Ei näytä. Thank you.
Se ihan normaalista, normaalia yläasteen oppilaita, ettei mitään urheilupohjaa. Mitä sinä tuon ruotsin kieli käy? Ottaa vähän näitä arjoja. Tämä on juuri kussainen. Ja tämän palkinnon. Vaikka ne on koko Salaska Eero. O sen Hani Nogra Prisa. Mikan... Положение. Ne ensi, kyllä on ihan klassi. Että te pyri mikrofon. Ikäluokkasarjoja lähemmin poikien ja tyttöjen välillä ja myöskin tyylisarjoja. Meillä kyllä palkintoja riittää melkoisen paljon ja niin kuin tässä oli alun pitäen tarkoituksena se, että kilpailu, eli perinnän kilpailu ei ole tärkein, vaan osallistuminen. Ja minä takaan, että kaikille riittää palkinto. Vielä lisäyksenä tässä nämä venäläiset järjestäjät pyytävät sanomaan, että palkinnot jakaa siis KOMSalla ja palkintoihin on osallistunut myös semmoinen firma Koblorista kuin Alex. Tre, среди девушек Сафарова Валя. Toisen sijaan kolme kilometriä Valja Samparova Kantalahdesta. Toisen sijaan kolme kilometriä.
Kommun i Arjeploga. Skala kasilimä kiilu. Mene. Ihan oikeesti. Mene ihan oikeesti, mene ihan oikeesti, mene ihan muualle. Katso, se kohdistuu tähän näin. No sittenhän minä näen sen. Elikkä istutta tuonne 5 minuutin kanssa.